niin, me pelataan vähän se, tätä kodinelostaa, ja tää on vähän aika sitten nauhoitettu matsi Dominationi täällä Ambushissa, ja mä pelaan, tästä tulee niinku sellainen, olisiko ollut 16 ja 12 lopputulokseksi, että se oli ihan silleen jees, ja, mutta tapetaan tässä alussa ihan heti, ja sit lähtee tää vasta kunnon, missä mä saan tappoa, ja tai saan silleen ns kunnolla tappoi. Saan 3 kertaa tän UAV:n tässä mun muistaakseni, kun heti kuolin, niin sen jälkeen kun olisin oli yhden päässä, että olisin saanut airstrikein. Mutta jos mä olisin saanut airstrikein, niin mä olisin saanut tässä varmaan chopperinkin. Aika helposti sit siitä lähtee toi, mikä veti tai joka tappoi mutkia vähän aika sitten, niin. Ja sieltä mä katson, että onko siellä, tuleeko sieltä ketään, ja sit siinä onkin tosiaan, sit saa vaan siitä, saa hitmarkerin vaan siitä, niin kun lähtee, ei kuollut kokonaan kaveri. Ja sit taas sinne fragi, flashi. Et näen, että onko siellä ketään, no, siellä oli joku, mä menen objektille, koska siitä saa yleensä aina yhden tapon ainakin. Nyt se on niinku 2 ja 2. Mä käytän perkeä Bomb Squad Stopping Power A. Ja sit toi nime, joka auttaa. No en muista sen perkin nimeä, mut siinä on se on vähän niinku samanlainen kuin tää Marathon. Vähän samantyylinen perkki. Et se niinku auttaa sua juokseen enemmän. Ja nyt mä menen sitten tänne näitten niinku niin ns selkään sanotaan näin. Kotsaan tästä pari kaveria niinku silleen ihan helposti niinku periaatteessa. Sit se yksi. Kaikki käytti melkein täällä snipaa, et kukaan niinku käyttänyt. Ehkä pari noista vastustajista käytti niinku jotain muuta sitten kuin snipaa. Mut kaikki muut melkein käytti. Meidän tiimis käytti melkein kaikki noita. Jotain assault rifleet ja submachine gunneja ja niitä. Sit siit vielä toinen. Noin. Näin. Radari päälle ja mut sit mä kuolinkin. Se on nyt 5-5 suunnilleen. Mä en tiedä yhtään minkälainen tän audiosta tulee olemaan. Sit mä katson, että tuolla on piru jätkää. Enhän mä sitten tietenkään saa siitä, kun se menee just ton seinän taakse. Ja sit toi flashin heitto vähän feilas siin. Ja se ei menny sinne loppuun. Ja sit siitä kato jumalauta lätkä. Jätkää sit se, sen avun siitä meillä lataa tänne turvaa. Sitten meillä on nyt kaikki liput saatu. Nyt mä jään vähän hetkeksi kämpimaan. Mä jään muuten tähän kämpi, mutta en mä jää, kun mä haluan pelata siis silleen. Niinku pelata vaan, koska haluan pelata. Mä en tiedä. Mä vaan haluan pelata jostain syystä. Ja nyt sit siitä saan yhden, mut se kaks sain. Et ihan mukavasti sain toisen UAV tässä nyt. Näin. Tää on siis aika äskettäin pelattu ja siitä taas yksi kaveri. Näin. Nyt sitten taas tänne vastustajan selkää. Ja mä saan tässä yhden levelin tuun 30 leukoseksi. Mä ajattelin, että nyt pitää saada se hitoisen 10 tappo tai 9 tappo tai mikä. Kai. Että tän pystyis pistää sit tonne YouTubeen katsottavaksi. Niin. Sitten mä lähden juoksentele täällä näin. Katsotaan, onks täällä ketään? Ei. Katsotaan, tuleeko täällä. Tosta tulee, mut sä teit tappaa mut tuo. En viittinyt, jos katsoo kilkemiin, sit siellä on jotain, siitä saan yhden. Mun mielestä AK on niinku ehkä pelin tai no se on mun pelin suosikkiase. Mä en pitää itse niin paljon enää snipoista. Kun se snipaaminen oli mun mielestä sellan niinku. No mä en niikkaa oikein snipaamista. No jossain se on ihan jees, ehkä jossain muussa esimerkiksi SNDS se on ihan jees. No jaha. Nyt tää pelikuva vähän hämärin. Aa, sen takia, että tää Vegas oli jotenkin
Oli ihan kauan auki yksikseen. No joo, ei siitä. Ja siellä siitä pitäisi sen varmista. Kun tulla ammutaan sieltä sitten. Piiloa, et toi. Ettei, ja toi helpottaa, sit mä voisin, mä oon nyt hetken näin soltu, että tulis tänne. Eipä tuu, ja sit siitä niinku, noin. Sit saa vaan 2+, kun joku toinen ehti tappaa sen, niin se. Se on ketuttaa, kun toinen ehti tappaa. Mä en kapsura tässä yhtään flagia. Se on ihmeellistä. Yksikään flagia ei oo mun kapsurausta. Nyt tästä on vähän ruutu hämärille. Tää on mitä mistä vähän varmaan lisää valallisuutta. Joo. No mä lisäsin sen myöhemmin varmaan. Nyt me ollaan niinku häviämässä aata. Nyt tänne tulee Stunia Fragi, mut mä en kuole. Mä en kuole tohon Fragiin. Ja nyt sit joku urpa pisti mikin ja puhaltelee siihen, niin et se kuuluu inottavasti tässä nyt hetken taustalla sit. Sit mua alkaa bännissä, kun se niinku puu tai humisee tossa taustalla, kun joku hemmetin tuuli. Ja sit siitä ei ihan lähes se kaveri vielä, mut mä saan sen mun muistaakseni vielä tässä. Joo, tosta sain. Nyt mä taas kuolen ja se oli UAV. Kolmas UAV tässä vaiheessa 14 tappoo. Ja sit siitä taas yksi tappo. Sain vähän isomman plussan kuin puolustin flagia. Sieltä varmaan tulee taas porukkaa. Ja sit tässä niinku tää tiimiläinen jää tohon suoraan eteen niin, että mä kuolen ja sekin kuolee siitä. Toi on ehkä urpoin pelitapa, että niinku jäädä jumittaa. Ettei niinku liikuta. Kun pelissä pitää niinku liikkua, siinä ei pidä niinku mun mielestä niinku jumittaa. Koska jos jumittaa, niin molemmat yleensä kuolee. Siitä kukaan ei paljon pidä. Ja siitä vielä yksi kaveri lähtee noin. Lähettekö vielä pari muutakin? Lähettekö toi? Ei, mä kuolen kai sillä. Joo, mä kuolen sillä. Joo, nyt se hävisi jonnekin ja sit mä lähdin tänne itse, tänne näin. Ja sit tää matsi loppu. Se on täällä 16-12, kuten kun oikein muistin. Joo, ja nyt saan tosta lisäboja ja nyt toi Daslakin bugassa tässä. Näin, että joo, ja kehityy siis 30 levuseksi tästä tokalla prestigellä. Moro!